Niin mennään tänne ensiksi tänne Johanneksen evankeliumin 15. lukuun ja sen alkuun. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois, ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Niin nyt tässä tämä sana, hän karsii pois, niin tässä sitten kreikassa on sana nostaa tai nostaa ylös. Ja myöskin kuningasjarrun käännöksessä lukee, että nostaa ylös. Eli tämä tarkoittaa sitä, että ei Jeesus ole sinua heti ensimmäisessä erässä karsimassa pois, jos sinä teet virheitä, vaan hän on nostamassa sinua ja minua ylös, että me puhdistautuisimme. Eli tässä on juuri käännös mennyt pahasti niin kuin pieleen, että koko idea on mennyt tästä, tältä osin tästä alusta pieleen. Ja mistä tämä sitten tulee, tämä idea siitä oksasta, niin sehän tulee sieltä viininviljelystä, että siellä vanhaan aikaan niin viinitarhuri vältti sitä, että se viinipuun oksa ei kosketa maahan, vaan että se työnnettiin vaikka kivi sinne alle, että se pysyy irti maasta. Ja sitä kautta se pystyy kasvamaan. Ja sitten jos viinipuun oksa menee, taittuu sinne maahan ja tekee siihen juuret ja koukkaa uudelleen ylös, niin sieltä tulee kitkerä ja katkera hedelmä. Eli ne on hengellisiä asioita, että jos me ollaan kiinni maassa ja maallisissa, niin silloin se, niin Jeesus ei voi meitä kovin paljon käyttää, ja siksi hän haluaa nostaa meidät ylös. Eli kyllä hän haluaa antaa meille parannuksen teon aikaa ja mahdollisuutta, niin kuin jossain vanhan testamentin tekstissä sanotaan, että nouse, ole kirkas. Niin hän haluaa, että me noustaan irti sieltä maasta, maallisista, ja ollaan kirkkaita Kristuksessa. Kristus teissä kirkkauden toivo. Tai voidaan sanoa toisinkin päin, Kristus sinussa tai meissä kirkkauden toivo. Niin se nostaminen tarkoittaa sitä, että kun meitä nostetaan ylös maasta ja maallisista, niin silloin aina Kristus kirkastuu ja meistä tulee työkykyisempiä tämän valtakunnan hyvä. Se on se idea. Sitten jatkuu jakeesta 3. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä, niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa, ja hän kuivettuu ja ne kootaan yhteen ja heitetään tuleen ja ne palavat. Eli kyllä tämäkin vaihtoehto on, mutta vasta myöhemmässä vaiheessa tässä sanan kohdassa. Eli kyllä Jeesuksen aina se ensisijainen tavoite on nostaa meitä ylös ja kirkastaa, eikä heti karsia pois, vaan nostaa meitä ylös. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois, niin kuin oksa hän kuivettuu, ja ne kootaan yhteen ja heitetään tuleen ja ne palavat. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani niin kuin minä olen pitänyt isäni käsky ja pysyn hänen rakkaudessaan. Tämän minä olen teille puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Tämä on minun käskyni, että te rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään, että kun hän antaa henkensä ystävänsä edestä. Te olette minun ystäväni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Minä kerron teille esimerkin tästä, kuinka ystävä antaa henkensä ystävänsä puolesta. Minun sisarini oli Dallasissa raamattukoulussa ja sitten Jumalan armosta minä johdattuin sinne jonnekin illan raamattupiiriin sitten julistamaan siellä isossa raamattukoulussa. Ja sitten siellä oli semmoinen
ehkä juuri ja juuri täysi-ikäinen kanalainen poika. Ja hän pyysi erityisesti, että siunaisin hänet Jumalan valtakunnan työhön ja rukoilisin hänen kutsumuksensa puolesta. Ja minä koin, että kyllä tällä veljellä on kutsua. Ja sitten meni muutama vuosi siitä eteenpäin, kun se raamattukoulu oli jo loppunut ja minun sisar tuli takaisin Suomeen ja tämä kanalainen poika meni sitten sinne Kanadaan. Ja sitten hän oli uimarannalla kesäaikaan siellä hietikolla, hän ei itse osannut uida ja yhtäkkiä hän näkee, että kaksi pientä lasta kävelee sinne veteen ja alkaa hukkumaan. Ja vaikka hän oli uimataidoton, niin hän päätti, että hän tekee mitä hän voi. Ja hän onnistui pelastamaan niiden lasten hengen, mutta hän hukkui sinne veteen. Hän sai ikään kuin työnnettyä viimeisen aallon harjalla menemään ne lapset sieltä rantaan, ja itse hän kuoli sinne aaltoihin. Mitä siitä seurasi? Lyhyt ja ytimekäs kutsu Jumalan valtakunnan työssä. Ja kun hänen hautajaisensa tulivat, niin kaikki huumejengien päällikötkin siitä kaupungista tuli sinne eturiviin ja tutisi, että nyt tuli kovempi kaveri, mitä me olemme. Sillä Kristuksen rakkaus on suurempi kuin joku jengin pommo tai huumehörhö. Niin se koko kaupunki joutui herätyksen tilaan. Eli hänen kuolemansa ei ollut turha. Sitten siellä samassa Kanadassa, siellä oli suomalainen helluntaisaarnaaja, joka oli palava sielujen voittaja, ja hän oli vähän aikaa siellä Floridassakin sen seurakunnan saarnaaja. Ja toki hän saarna tehtävänsä hoiti uskollisesti, mutta sitten kun kokousväki lähti sieltä isosta temppelistä kotiin, niin hän kävi siellä yksinkin sitten, niin hän meni siellä sitten ja löi aina nojatuoleja ja muita ja sanoi, että Jeesus, lähetä tähän joku istumaan, joku uskosta osaton. Ja hän kierteli siellä useamman kuukauden ja löi niihin tuoleja ja julisti, että tänne tulee vielä porukkaa kokouksiin. Ja sitten hänen rukouksensa kuultiin ja Niilo Ylivainio tuli sinne Floridaan ja 3 viikossa tuli 10 suomalaisia kerralla uskoon. Kiitos Herra. Eli se rukousvastaus tuli. Yksikin vanha mies tuli, kun minä olin saarnaamassa siellä, niin sanoi, että minulla oli käsi kipeä ja minä kuulin siitä Ylivainion kokouksesta ja minä tunnustan sinulle, että minä menin pilkallisella mielellä ojentamaan Ylivainiolle kättä. No, testaa nyt sitä voitulasta tähän minunkin käteeni. Mutta hän sanoi, että kun minä aamulla tajusin, että se on käsi, on terve, minulle tuli synnin tunto ja minun oli pakko antaa elämäni Jeesukselle. Halleluja. Eli rakkaudessa on voimaa. Aamen. Eli kyllä Jumala on sellainen, että Jeesus voi ihmisen parantaa ensin ja sitten pelastaa. Meillä on paljon sellaisia teologisia kaavoja, että joku sanoi, että Jeesus ensin pelastaa ja parantaa. Se ei kerta kaikkiaan pidä paikkaansa, vaan hyvin usein Jeesus ensin paransi ihmisen ja sitten alkoi kyselemään, että minkälainen tämä sinun syntielämäsi on. Niin kuin siltä naiseltakin hän sanoi, että 5 miestä sinulla on ollut ja se, joka nyt on, sinulla on, ei ole sinun miehesi. Niin hänellä on oma tapansa ja järjestyksensä käsitellä asioita. Tai sitten sekin nainen, joka tuli ja koski hänen viitan lievettään, niin ei siinä puhuttu syntikysymyksestä ensimmäisessä erässä yhtään mitään, vaan Jeesus katseli ympärille ja sanoi, että minä tunsin, että voimaa lähti minusta. Niin kyllä minä rukoilen, että kun sinäkin tuolla kuljet toreilla ja aitovierellä, että saisit olla sellaisessa voitelussa, että joku koskee sinua vaikka takin liepeeseen tai hameen liepeeseen ja tuntee, että tuosta kaverista lähtee voimaa. Aamen. Ja siinä on se synnin tunnon siemen, kun voimaa lähtee. Jeesus ei ole muuttunut. Oikea tie on se, että me muutumme, että me voimme kohdata hänen voimansa. Ja me tarvitaan sitä muuttumista. Ja sanahan sanoi, että niin muuttaa Herra, joka on henki. Eli me ei itse itsessämme pystytä muuttamaan itseämme, mutta Kristus tuo sen mielenmuutoksen. Ja kun sanakin sanoi, että muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkijaksenne, mikä on totta ja mikä on kunnioitettava ja mikä on rakastettava, hyvältä kuulostava ja niin edelleen, niin se mielenmuutoskin, se sitten kuitenkin tulee Jeesukselta. Eli siinä ihminen vaan avautuu
vastaanottamaan sen mielen muutoksen. Minä kohtaan paljon uskovia, joilla on semmoinen ikään kuin kirjoitettu rukouslista. Se voi olla ykkösestä ja jatko jopa toiselle 10. Ja sitten sitä Jumalaa pommitetaan siellä sitten vuodesta toiseen, että Jeesus tee tämä ja tämä homma. Ja sitten mä kohtaan niitä pettyneitä uskovia, kun ne sanoo, että mä oon 15 vuotta sitä listaa rukoillut ja vastausta ei ole tullut. Niin minä kysyn, että pistitkö sinä itse sen numerojärjestyksen? Että ootko sä itse päättänyt, mikä sun elämässä on tärkein rukousaihe? Että vai ainakin numerojärjestystä kysyy ensin Jeesukselta, että mikä on tärkein rukousaihe. Ja sitten se toinen asia, että jos meinaat sen listasi kanssa panna eteenpäin, jos Jeesus sanoo, että pistä kuo lista pois, niin pistä se sitten saunanuuniin. Mutta jos Jeesus jättää jotakin jäljelle, niin jatka niin asioiden rukoilemisesta. Ja jos sittenkään ei tule vastausta, niin ala ensiksi rukoilemaan ja pyytämään, että Jeesus, anna minulle mielenmuutos, että minä kykenen tutkimaan, mikä on totta ja kunnioitettavaa, rakastettavaa ja hyvältä kuulostavaa. Aamen. Eli jos rukousvastauksia ei tule, niin kannattaa pelkistää se rukous, että Herra Jeesus, anna minulle mielenmuutos. Anna minun muuttua mieleni uudistuksen kautta. Eli sanoisin näin pelkistettynä kaikkien näisen vuosien jälkeen, että muuttumattomalla mielellä ei kykene tekemään Jumalan valtakunnan työtä. Mutta sillä muuttuneella mielellä voi tämänkin ajan kärsiviä ihmisiä auttaa. Tämän ajan ihmiset, ne on hyvin tuskaisia ja niiden rinnalla täytyy seistä ja kuunnella ja tukea ja lohduttaa. Minä kerron, miten minä olen tänään aloittanut päivän ja saatte tietää vielä, miten eilen. Ja minä menen sinne, niin minä menen aina sinne, siinä on Tainion Virta-niminen joki, menee sinne kilometrin päästä, tai oikeastaan vähän lähempääkin, menen kilometrin päässä olevan kalastusalueelle sitten aina uimaan, että herään. Ja on käynyt siellä välillä ympäri vuodenkin, mutta nyt viime talvena tuli vähän taukoa, mutta edellisenä talvena olin melkein joka päivä tai kuutena päivänä siellä viikossa. Ja nyt sitten tässä kesäaikana, niin siellä on kiitollinen tilanne, kun siellä on jo aamuvarhaisella niitä kalastajia, jotka aina vaihtuu ja tulee eri puolilta Suomea, välillä ulkomaalaisia, milloin mitäkin. Ja tänä aamuna siinä oli sitten kaksi miestä, jotka kyselin ensin, että onko sitä kalaa tullut, ja sitten rupesin selittämään, että olen entinen ateisti, annan teille tällaisen yö, joka muutti kaiken vihkosen, että minä tiedän, mitä on muutos, että lukekaa, niin teidänkin elämään tulee muutos. Ja sitten eilen aamulla siinä oli auto, ja minä tulin sieltä vedestä, ja laitoin kylpytäkin päälle, ja sitten yhtäkkiä mä huomasin, että se olikin se ison pakettiauton perä raollaan, ja siellä sitten sen raolla olevan oven takana sitten nainen pesi hampaataan, ja minä hyvin varovasti menin sinne vähän lähemmäksi, rupesin huhuilemaan, ja sitten se tuli sieltä lähemmäksi, ja sitten hän sanoi englannin kielellä, että en minä ymmärrä suomen kieltä. No sitten rupesin todistamaan englanniksi, ja sitten mä tiesin, että mulla ei nyt kyllä valitettavasti ole autossa englanninkielistä matskua tällä kertaa mukaan, oli loppunut. Niin sitten mä kysyin, että niin, että puhutko sinä muita kieliä kuin englantista? Sitten hän sanoi, että hän on eestistä. Ja minä menin katsomaan auton takapenkille, niin kiitos Jumalle, se oli juuri yksi eestinkielinen yö, joka muutti kaikki vihkon ja sain sitten antaa hänelle. Ja sitten oli jo menossa takaisin autoon, kun mulle tuli idea, että kun hänen mies oli siellä jossakin heittämässä virveliä, niin mä vein suomenkielisen siihen ja sanoin, että anna tää silloin sun miehelle, mutta samalla, että sä voit tehdä niinkin, että laita vironkielinen ja suomenkielinen rinnattain ja voit opiskella suomea tästä vihkosesta. Eli tälläkin tavalla halusi syöttää sille naiselle evankeliumin. Raamattu sanoo sen selkeästi, että viisas voittaa se sielu, ja se on siellä sananlaskujen kirjassa. Niin se ei tarkoita sitä, että täällä sinun tai minun korvien välissä on Einsteinin älykkyysmäärä. Sanon siitä, Paavalin sanoi, että pois se. Ei se sitä tarkoita. Vaan se tarkoittaa sitä voitelua. Että kun sinä olet voitelun alla, niin sinä tiedät, mitä sinä teet sen kadotetun sielun kanssa. Sinä tiedät, mitä sinä sanot, mitä materiaalia sinä annat. Ja sinä tunnet sen ihmisen. Minä näen monta kertaa sen ihmisen sydämen läpi. Ei minulla ole ongelmaa todistaa kadotetulle sielulle. Jotenkin se on niin kuin helppoa, kun vaan avautuu sille voitelulle. Amen. Eli minä en suosittele sitä
ulkoa opittua robottitodistusta, että opettelet sen jonkun ulkoa ja aina samat sanat, vaan minä uskon, että Pyhä Henki haluaa huomioida siinä todistuksessa, mitä se ihminen tarvii juuri tällä hetkellä. Ja hyvä neuvo on sekin, että kuuntelee sitä pientä ihmistä siinä välissä, eikä koko ajan vaan paukuta sille, että sinun täytyy tulla uskoa, sinun täytyy tehdä parannusta, että tätä ja tota, vaan kuuntelee sitä ja antaa sen purkaa sydäntä ja pistää taas seuraavan annoksen. Ja sitten sanon tässä evankeliumin työssä, että sekin on kyky, että osaat poistua sieltä paikalta oikeaan aikaan. Koska tässä maassa on sellaisia ihmisiä, joita on niin kuin liikaa pumpattu ja ne on mennyt täysin lukkoon. Ja niitä on meidän perheen jäsenissäkin ja on uskomattomia puolisoita, joita on pumpattu liikaa. Kerron tällaisenkin tapauksen, kun menimme sitten yhteen sellaiseen perheeseen vaimoni kanssa vieralle, missä se puoliso oli uskossa ja mies ei ollut. Ja sitten kun se juotiin siinä kahvia kaikessa rauhassa ja keskusteltiin ihan normaalilla äänellä siinä kahvipöydässä, niin kun se kuuli se nainen, että mies tulee tuota töistä, kun avain kääntyi siellä lukossa, niin silloin se saa sellainen hepulikohtauksia, ryntäi sinne kirjahyllyn viereen ja käänsi sitten ton ylistysmusiikin ihan täysille. Niin että se koko olohuone raikui siellä. Heti kun se teki sen, niin Pyhä Henki sanoi mulle, että pakkosyöttö ei toimi. Ja niin kävi, että tämä mies meni pois Kristuksesta ja kuoli. Tai ei tullut löytämään Jeesusta, ainakaan ellei siellä viimeisen kerran, kun jäi autoalla, ellei sitten löytänyt. Mutta lähtö tuli tästä ajasta. Häntä ei rakastettu sittenkään oikealla tavalla. Eli rakkaus, se peittää syntien paljouden. Ja rakkaus on se, joka vetää ihmistä Kristuksen tykö. Eli tarkasti sanottuna Raamattu sanoo näin, että Jumalan hyvyys vetää ihmislasta parannukseen. Ja nyt mä haluan muistuttaa vakavasti, ei se tule sieltä suoraan sieltä taivaasta, se Jumalan hyvyys sille kadotetulle sielulle, vaan se tulee sinun ja minun kauttani. Eli jos meissä ei ole sitä Jumalan hyvyyttä ja sitä armahtavaa rakkautta, niin se hyvyys ei pääse laskeutumaan sieltä Jumalan taivaasta. Sitten on paljon kokouksia, jossa kieliopillisesti ihan oikein kokouksen juontaja sanoi, että nyt sillä ja sillä veljellä tai sisarella on todistus. Ja se on ihan oikea tapa, älkää loukkaantuko, kun kokousta vedätte, ja sanotaan edelleenkin, jos haluatte niin. Mutta mä rupesin joskus jossakin kokouksissa miettimään, että onkohan sittenkään oikein, että kun sana sanoo näin, että kun Pyhä Henki tulee teihin, te tulette olemaan minun todistajani Juudeassa ja Samariassa, alkaen Jerusalemissa ja Juudeassa ja Samariassa maanaariin asti. Yhtäkkiä mä hokasin, että eihän meillä mitään todistusta ole. Meidän osuushan on se, että minä ja sinä pienä ihmisenä avaudutaan sille todistukselle, joka on Pyhässä Hengessä. Pyhä Henki on sittenkin hän, joka todistaa. Kun Pyhä Henki tulee teihin, te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistaja. Eli siinä on taas se sana viisaus. Se todistus on siinä voitelussa ja siinä Pyhän Hengen voimassa. Minä en ole ainakaan moneen vuoteen yrittänytkään väittää, että minä itsessäni osaisin jotenkin saarnata ja tietäisin jotakin. Kyllä minun osuus on vaan se, että minä tulen paikalle ja nousen puhumaan ja luotan vaan siihen, että jos kerta Jumalan tahto on jollekin joukolle saarnata, niin hän valitsee ne sanat ja näkee ihmislasten sydämet ja sielut ja tietää, mitä juuri se joukko tarvitsee. Sama se on siinä kaikessa todistamisessakin. Niin. Pyhä Henki näkee sen pienen ihmisen, mitä hän tarvitsee. Haluan vielä määritellä jotenkin silleen pelkistetysti, mitä on johdatus. Sulla voi olla oma käsityksen siitä ja se voi olla ihan oikeakin, että täällä loukkaan, jos ei ole kaikki ihan samalla tavalla. Mutta mä pelkistys sanoisin näin, että johdatus on kyky olla oikeassa paikassa, oikeaan aikaan, oikeiden sanojen, oikeiden tekojen ja jopa joskus tavaroidenkin kanssa. Ja sanon kokemuksesta, että siinä on voimaa. Minä yleensä käyn vaan siellä uimapaikalla kerran, eli menen aamulla sinne joskus 6, 7, 8 välillä riippuu päivästä. Ja sitten yhtenä iltana mulle tuli aika myöhään ajatus, että oli ollut hikinen päivä, että mä tämän yhden kerran menenkin sinne vielä illallakin.
Eikö siellä ole yksi mies sitten siellä juuri pois lähdössä, ja sanoi, ei ole kalaa tullut. Ja minä sanoin, että no, tässä olisi vähän parempia kalavaihtoehtoja nyt tarjolla. Ja rupesin puhumaan Jeesuksesta. Että oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Hyvin usein me voidaan olla jollakin ihan ajallisella asialla jossakin vaikka kaupassa tai missä tahansa. Ja siellä on se pieni ihminen sitten siinä. Että ei aina tarvitse ajatella, että evankeliumi on sitä, että minä tietoisesti lähden juuri tekemään sitä, vaan hyvin usein ainakin minä kohtaan sen, että siellä ajallisten asioiden rinnalla sitten saa kohdata siellä työpaikoilla ja liikkeissä, missä niitä ihmisiä onkaan. Eli innostan vaan menemään kaikista ovista ja toreille ja aitovierille evankeliumin kanssa ja tätä minä suosittelen, tämä Minna ja Janne vihkoa, tätä olen monta vuotta jakanut, tässä on aika paljon semmoisia terveitä elementtejä. Tätä voi sieltä tilata, mulla on jonkun verran mallikappaleita, että monta on jäljellä, ja löytyy viro- ja venäjänkin kielellä, että jostain kiinnostaa. Niin ainakin tuon minä olen havainnut hyväksi, ja sitten siinä on se hyvä puoli verrattuna traktaattiin, että jos sä jaat tuolla taajamassa, niin ihmiset ei kovin helposti sitten heitä tuollaista vihkoa kadulle, vaan se yleensä tulee talteen. Mutta ihan semmoisena aasisiltana kerron, että jos joku ei siellä muslimikylässä tykkääkään sitten siitä Uudesta testamentista, niin se muslimityö on siinä mielessä kiitollista, että ne ei heittele niitä sinne kadun vieriin, eikä revikkää yleensä, vaan sitten jos ei se miellytä, niin ne pistää sen vaikka jonkun kiviaidan päälle tai jonkun korkean reunuksen päälle, ja se on sitten vaan meille merkkinä, että viekää se pois. Eli me saadaan se uuteen kiertoon siltä, jolle se ei kelvannut. Joo. Eli se on kiitollista siinä työssä, että siinä ei mene materiaalia hukkaan. Sitten haluaisin vielä jonkun sanan sanoa sitten tästä Jeesuksen toisesta tulemuksesta. En edellytä, että teologisesti kaiken tietäisimme tarkasti, mutta sillä tavalla haluaisin oikaista sitä valtaopetusta, jossa opetetaan, että seurakunta temmataan täältä karkuun ja sitten tulee antikristuksen aika. Niin nyt sitten tällaista teologiaa ei ole Jumalan sanassa. Vaan Jumalan sanassa on sellainen järjestys, että ensin tulee antikristus ja sitten Jeesus tulemuksensa suun henkäyksellä tuhoaa antikristuksen. Eli seurakunta on täällä sen antikristuksen ajan ainakin lähelle loppua asti. Ja tämän haluan sanoa sen takia, että ei kukaan pettyisi, kun yhtäkkiä tuleekin antikristillinen marttyyrin aika ja tajuaa, että me olemme edelleen täällä. Ei meitä olekaan temmattu karkuun. Eli haluaisin tällä ennen kuin luen tästä Tessalonikeskirjeen toista luvusta valmistaa Jumalan kansaa ymmärtämään, että vaikeat ajat ovat tulossa, antikristien aika on tulossa ja sitten vasta tulee Jeesus. Että ei tuudittautuisi väärään rauhaan. Voin ottaa historiasta esimerkkiä. Esimerkiksi tämä hollantilainen Corrie Boom sanoi, että kun heille niin voimakkaasti julistettiin, että seurakunta pääsee karkuun, ja sitten tulikin natsit ja valloitti Hollannin, ja häneltäkin jäi sitten sisko sinne leireille, kuoli, ja hän sitten sai yksinään jatkaa paluun tehtävässä, niin hän sanoi, että se olisi ollut helpompaa kohdata se tilanne, jos julistajat olisivat ennen sitä toista maailmansotaa julistaneet totuutta, eikä tuudittaneet heitä ruususen uneen. Ja sama moite tuli Kiinasta. Länsimaiset lähetystyöntekijät kyllä ihan oikein voitti sielut Kristukselle, mutta sitten he alkoi opettamaan, että te pääsette karkuun vaikeita aikoja, että mä taan teidät pois. Ja sitten tuli maa, joka alkoi teurastamaan uskovia, ei tullutkaan karkuun lähtöä. Niin mä varoitan siitä, että se on ruusen unen nukuttamista, jos sanotaan, että meidät temmataan täältä pois pahaa näkemästä. Luetaan tästä toisen Tessalonikeskirjeen toisesta luvusta muutama jae sen alusta. Mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen ja meidän kokoontumiseen hänen tykönsä, niin me pyydämme teitä, veljet,
ja sisaret myös, että te anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään mukaan meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne niin, että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne peljästyttää, ikään kuin Herran päivä jo olisi käsissä. Älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään tavalla, sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus on ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy kadotuksen lapsi. Tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Ettekö muista, että minä, kun vielä olin teidän tykönä, niin sanoin tämän teille, ja nyt te tiedätte, mikä pidättää, niin että hän vasta ajallansa ilmestyy. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla, tunnusteolla ja ihmeillä. Ja kaikilla vääryyden viettelyksiä niille, jotka joutuvat katoluiseen. Sen tähden, että eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidakseen pelastua. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksityksen niin, että uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Nyt se yleinen teologia on sellainen, että se, joka mikä pidättää, että se on seurakunta, ja sitten kun se temmataan täältä pois, niin sitten tulee antikristuksen aika. Mutta se ei ole sananmukainen opetus, vaan tässä luvussa on itsessään vastaus. Se pidättävä tekijä on luopumus. Eli ensin tulee luopumus, sitten tulee antikristus ja sitten vasta tulee Jeesus. Eli se järjestys on tässä ihan selkeä. Ja nyt haluaisin muistuttaa, että miksi protestanteilla on tämä väärä tempausoppi niin vallitseva, niin se on jesuitta papin Riperan petos protestantteja kohtaan. Eli kun siellä uskonpuhdistus nousi ja protestanttiset julistajat alkoi avoimesti julistamaan, että katolinen kirkko on antikristuksen kirkko ja että siellä on antikristuksen henki, niin tämä Ripera ja kumppanit rupesivat miettimään, että millä me oikein saataisiin petettyä nämä protestantit. Ja ne keksi tämän opin, että aletaan syöttämään niille oppi, että antikristus tulee vasta sitten siellä lopun ajassa. Eli tällä tavalla saatiin katolisesta kirkosta se arvostelu pois. Ja sen takia meillä on tämä ekumenia. Eli protestantit on lyönyt kättä paavin kirkon kanssa ja antikristillisen järjestelmän kanssa. No nyt sitten se toinen asia, millä vääristeltiin, oli se, että kun kreikan kielessä tämä luopumussana on sellainen sana kuin apostasia, eli se voitaisiin kääntää myöskin sanalla kapina, mutta jokainen ymmärtää, että luopumus ja kapina on hyvin lähellä niin kuin synonyymi, että kun on käännetty luopumus, niin on käännetty oikein, niin nyt sitten tämä Ripeira keksi, että aletaan vaan selittää niille protestanteille, että tämä apostasia sana voidaankin kääntää sanalla lähteä tai lähteminen. Eli tällä tavalla valheksittiin oppi, että seurakunta lähtee täältä ennen antikristuksen tulemista karkuun. Eli väärennettiin ihan tavalla sanaa kuin Jehovan todistajien Raamatussa. Ja minä ihmettelen sitä, miten tässä kärkipään julistajissakin se on niin kovassa tämä oppi, että se on vallitseva edelleenkin tässä maassa. Se on varmasti lihalle mieleen. Minun ajatus siitä opista on se, että jos sinä saarnaat, että sinut temmataan karkuun pahaa näkemättä, niin kolehtihaavissa on enemmän rahaa. Mutta jos sinä alat saarnaamaan totta, että sinä voit jonain päivänä joutua pahoinpidellyksi uskon takia, sinut voidaan piiskata, sinusta voidaan tehdä marttyyri, tuhota sinun elämäsi monella tavalla, niin voi olla, että kolehtihaavissa ei enää olekaan niin paljon rahaa. Mutta silti minä saarnaan niin kuin on kirjoitettu.
Eli valmistaudutaan, rakkaat sisaret ja veljet, siihen aikaan, jossa meillä on vaikea elää täällä Suomessakin. Eikä tuudittauduta ruusen uneen, että päästään tästä vaan karkuun käpälämäkeen. Onhan se sanassa sanottu, että tulee yö, jolloin ei kukaan voi tehdä työtä. Ja silloinkin vielä seurakunta on täällä. Kun vaan lukee sanan niin kuin se on kirjoitettu. Tulee yö, jolloin kukaan ei voi tehdä työtä. Minä esitän semmoisen oman arvioni, mitä se voisi tarkoittaa se sanan kohta, että tulee yö, jolloin ei voi kukaan tehdä työtä. Minä otan esimerkin, mikä on siis minun ajatukseni. Älkää ottako sitä ihan suoraan Jumalan sanana, vaan tutkikaa sitä. Mutta mun ajatus on se, että se voisi tarkoittaa sitä, että kun se yö on tullut ja sinä menet tuolla kadulla ja kun sä meinaat tavata suusion, että puhutaan puhumaan Jeesuksesta, niin silloin siinä kadun tallaajassa riivaajat alkaa reagoimaan ja se nostaa käden, että älä uskoa puhumaan mulle enää mitään. Ja ne henkivallat tulee niin voimakkaaksi, että ne tunnistaa sen uskovan ennen kuin se kerkii suuta avata. Jotakin tällaista voisi olla yö. Mutta joka tapauksessa tulee yö, jolloin kukaan ei voi työtä tehdä. Eli on tärkeää tutkia sanaa ja selvittää tätä Jeesuksen tulemusta. Ei siitä kaikkia yksityiskohtia, ehkä kaikkia pysty yksi ihminen edes ymmärtämään, mutta tämä kokonaisuus, että tämä järjestys on selkeä. Ensin antikristus ja sitten Kristus. Sitten haluan oikaista vielä yhden toisen harhan, joka kyllä liittyy tähän Jeesuksen tulemiseenkin, niin meillä on täällä Matteus 25 ja 31 jakeen yläpuolella lukee viimeinen tuomio. Ja minäkin vuosikausia uskoin, että kun tässä lukee näin, että mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle ja hänen eteensä kootaan kaikki kansat ja hän erottaa toiset toisista niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista ja hän asettaa lampaat oikealle puolelle, mutta vuohet vasemmalle. Silloin kuningas sanoi oikealla puolella oleville, tulkaa minun isäni siunatut, ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut teille valmistettuna maailman perustamisesta asti. Sillä minulla oli nälkä, ja te annoitte minulle syödä. Minulla oli jano, ja te annoitte minulle juoda. Minä olin outo, ja te otitte minut huoneeseenne. Minä olin alaston, ja te vaatitte minut. Minä sairastin, ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankeudessa, ja tulitte minun tyköni. Silloin vanhuskaat vastaavat hänelle sanoen, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä ja ruokimme sinua tai janoisena, ja annoimme sinulle juoda. Ja milloin näimme outona ja otimme sinut huoneeseemme tai alasimme ja vaatimme sinut, ja milloin me näimme sinun sairastavan tai olevan vankeudessa ja tulimme sinun tykösi. Niin kuningas vastaa ja sanoo heille, totisesti minä sanon teille kaikki, mitä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä veljistä, niin sen te olette tehneet minulle. Sitten hän myös sanoo vasemmalla puolella oleville, menkää pois minun tyköäni, te kirotut siihen iankaikkiseen tuleen, joka on valmistettu perkeleille hänen enkelille sitä. Sillä minulla oli nälkä ja te ette antaneet minun syödä. Minulla oli jano ja te ette antaneet minulle juoda. Minä olin outo ja te ette ottaneet minua huoneeseenne. Minä olin alaston ja te ette vaatettaneet minua sairaana ja vankilassa ja te ette käyneet minua katsomassa. Silloin hekin vastaavat sanoi, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä tai janoisena tai outona tai alastona tai sairaana tai vankilassa, emmekä sinua palvelleet. Silloin hän vastaajille sanoin, tosis minä sanon teille kaiken, minkä olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähimmistä, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Ja nämä menevät pois iankaikkiseen rangaistukseen, mutta vanhuskaat iankaikkiseen elämään. No nyt sitten ilmestyskirja sanoo niin, että vanhurskasten ja väärän ylösnousemuksen välissä on 1000 vuotta. Niin on mahdoton, että tässä olisi uskovat ja jumalattomat yhtä aikaa, vaan ne on siellä sitten 1000 vuoden kuluttua ne jumalat. Eli mistä tässä puhutaan? Tässä puhutaan koko ajan Kristuksen tuomioistuimesta.
Eli se joukko, joka ajautuu sen Tessalonikaiskirjeen sanojen mukaan luopumukseen, se erotetaan lopullisesti Jumalasta Kristuksen tuomioistuimessa. Eli tässä pitää sittenkin, jos otsikkoa käyttää, lukea Kristuksen tuomioistuin. No joku voi sitten kysyä tällaisen julistuksen jälkeen, että no eikö pelastus sitten olekaan armosta, että onko se teoista. Niin kyllä pelastus edelleen on armosta, mutta kyllä Jumalan sana selkeästi puhuu myöskin vaeltamisen merkityksestä. Ja sitten siellä puhutaan tästä, että niin kauan kuin te olette tiellä, kehoittakaa toinen toistanne, ettei ketään teistä havaittaisi jääneen taipaleelle. Eli se sanankohta tarkoittaa, että monta tulee jäämään taipaleelle. Mutta meidän pitää tehdä parhaamme, että ettei se kukaan jäisi sen takia taipaleelle, että me emme ole ajoissa kehottanut. Luen sitten vielä täältä Matteus 24, niin muutaman jakeen. Mutta kohta, siis Matteus 24 ja 29, mutta kohta niiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee eikä kuu anna valoansa, ja tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voiman järkkyvät. Ja silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla. Silloin kaikki maan sukukunnat parkoivat ja näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja hän lähettää enkelinsä suuren pasunan pauhatessa, ja he kokoavat hänen valittunsa neljältä ilmalta taivasten ääristä hamaan toisiin ääriin. Eli tässäkin on selkeä järjestys. Aurinko pimenee, kuujana valoa, tähdet putoavat taivaalta, seurakunta on vielä täällä alhaalla, ja sitten vasta hän lähettää enkelinsä kokoamaan hänen valittunsa. Nyt on julistia, jotka selittää näin, että tämä tarkoittaa vain Israelia, mutta siihen mä sanon Paavali, että pois se. Raamatussa on vain yksi öljypuu. Ja meidät on oksastettu tähän jaloon öljypuuhun. Ja pidän sellaista opetusta mielivaltaisena, jossa selitetään, että meidät pakanuudesta pelastetut temmataan karkuun ja jätetään Israel tänne kärsimään se todellinen öljypuu. Ei se näin voi mennä. Kun kävin Jehovan todistajien kanssa keskustelua, niin sitten se mies sanoi yhtäkkiä, että ei enää Israelia koske mikään lupaus, että se on vaan fyysinen poliittinen valtio. Ja siinä oli, mä en muista mikä se oli nimeltään, semmoinen kukka, missä on näitä tällaisia niin kuin miekan teriä siinä, joku voi muistaa sen nimen. Niin siinä vieressä, ja yhtäkkiä Jumalan henki tuli minun päälleni, ja minä istuin siinä, ja olin siihen asti käynyt rauhallisesti keskustelua, ja minä yhtäkkiä oikein korkealle pomppasin, ja sitten tulin tasajalka alas, ja sitten minä näytin kädellä, että kun tuossa on tuo miekkakukka, niin jos toi sun juttusi olisi totta, niin silloin me pakannat oltaisiin vain virtuaalioksa. Mutta me emme ole virtuaalioksa, vaan meidän tieltä otettiin pois juutalaisia, jotta meidät saatettiin oksastaa jaloon öljypuuhun, jonka mehevä juuri on siis Kristus Jeesus. Ja mitä siitä seurasi? Se kaveri sanoi, että lopetetaan tällä iltaa keskustelu, palataan joskus myöhemmin. Koska se meni se hengen miekka hänen sisimpänsä läpi. Niin nyt esitän sitten toisen sellaisen, jota en sano, että olen 100% varma. Mutta ajattelisin näin, että kun sana sanoi, että kun se pakanoiden täysi luku on sisälle tullut, niin sitten tulee Herra, ja sitten se tulee se hetki, jolloin juutalaisten se, tai Israelin se pyhä jäännös luo katseensa häneen, jonka ovat lävistäneet. Niin minun ymmärrys on sellainen, että koska se juutalaisten pyhä jäännös vetoaa Jeesuksen sovitustyöhön, eli ilmeisesti on niin, että Jeesus sillä hetkellä konkreettisesti näkyy siellä Israelin taivaalla, ja he näkevät hänet Messiaana, ja sen takia he luovat katseen häneen, ja ilmeisesti tekevät parannusta niin uskon, niin siitä tulee se pyhä jäännös, joka perastuu siis kerralla yksi ihmisryhmä. Niin minun ymmärrys on se, että kun se joukko on pelastunut, niin silloin morsian on valmis.
koska he vetoavat Jeesuksen sovitustyöhön ja Jeesuksen vereen. Ja Paavali opettaa, että minä olen kihlannut teidät yhdelle ainoalle miehelle, Kristukselle, Jeesukselle, niin kihlausaikahan päättyy samalla, kun karitsan häät tulevat. Niin uskon näin, että se joukko on myöskin osa morsianta jo tämän öljypuukysymyksen tähden. On vain yksi öljypuu lopussa siellä Jumalan edessä, niin kuin oli alussa. Eli niin kuin oli alussa, niin lopussakin. Eli ei uskota kaikkia teologioita, minä kannustan tutkimaan. Ja voin sanoa kokemuksesta, että se Raamatun kohta pitää paikkansa. Totuus on tekevä teidät vapaiksi. Minä olen kokenut valtavasti vapautta, kun minä ymmärsin Matteus 25. Sitten kun minä ymmärsin, että ei sitä tempauskarkuun hommaa olekaan olemassa, vaan että mikä tämä järjestys on, niin vapaus on lisääntynyt, koska alkoi ymmärtämään, että mikä se suuri Herran päivä sitten oikein, se julkinen päivä on, niin se on todellakin tuleva. Ja siinähän sitten se alkoi näin, että mitä tulee meidän kokoontumiseemme hänen tykönsä, niin haluaisin vielä semmoisen hengellisen viisauden sanoa ennen kuin lopetan, että kaikki nämä kokoukset, joissa sinä ja minä istutaan täällä, ne on vielä niin kuin väliaikaisia. Ja sitten tulee se viimeinen kokous, se Herran päivä. Eli luetaan tämä toisen Tessalonikalaiskirjeen toisen luvun, jäi yksi vielä uudestaan. Mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen ja meidän kokoontumiseemme hänen tykönsä, niin me pyydämme teitä, veljet. Ja sitten olisi mitä luin. Niin se on se viimeinen kokous. Ja minä kannustan, että kilvoittele ja tee niitä asioita, mitä se Matteus 25 sanoo. Niistä tehdään tili, että on käyty sairaita katsomassa ja niitä, jotka on vankeudessa. Se voi tarkoittaa myöskin synninvankilassa olevia ja niin edelleen. Eli evankeliumin työtä ja rakastaa outoja ja muukalaisia ja niin edelleen. Niin nyt sitten tämä joku on saattanut siellä kuunnella näitä David Paulsonin saarnoja, ja en muista, oliko se sen saarna, mikä hän täällä Suomessa saarnasi, mutta hän kuitenkin kertoi, että kuinka siellä jo vuosikausia sitten esi-isät oli sitten metodistisaarnaajia, ja sitten kun siinä taisi olla se hänen isänsä, semmoinen kuuluisa saarnaaja, joka oli 20 000 ihmistä johtanut Kristuksen tykö, niin hänelle alkoi tulla paineita, kun hän meni saarnaamaan, että uskovat odotti, että tuota nuorempaakin Paulsonia Herra käyttää samalla tavalla. Ja hän päätti, että hän lähti sitä sotilaspapin työhön sitten sinne jonnekin Lähi-Itään ja erosi muistaakseni vielä sitä metodisti seurakunnastakin, ettei ole liikaa niitä esi-isien haasteita ja paineita. Mutta kuitenkin hän arvosti niitä esi-isiänsä ja sitten kertoi, että yksi Paulsoni oli, mä en muista oliko se isoisä vai isoisä, joku näistä on haudattu sinne Skotlantiin. Ja siellä ei ole mikään sitten prame ja hautakivi. Siellä kyllä lukee sen Paulsonin etu- ja sukunimi ja syntymä ja kuolinaika. Ja sitten siinä lukee vain, varmaan käännettynäkin, vain kaksi sanaa. Oi mikä kokous! Ja sitten on huutomerkki perässä. Ja siinä kun ajattelet, että menee uskossa osaton ihminen, siinä käy sen haunan äärellä ja rupeaa miettimään, mitä tuo tarkoittaa. Oi mikä kokous! Eli se saarna oli määrä, että sen laitatte sinne hautakiveen, että minä olen lähtenyt siihen viimeiseen lopulliseen kokoukseen, joka on kaikkien kokousten tavoite. Niin pidetään se tärkeänä, että se viimeinen kokous, että saavutetaan se. Isä, sinä näet jokaisen, joka tänne tänään iltapäivänä on tullut. Sinä näet kaikki sydämen ajatukset, aivoitukset, kaikki niin kuin tarpeet ja odotukset sinun puoleesi ja avaa, Herra, näitä meidän sydämiemme ymmärtämään tämä sinun tulemuksesi. Ohjaa meitä, Herra, ymmärtämään, että vaikea aika on tulossa. Ohjaa meitä oikealle tielle, pyhän nimesi tähden. Johdata meitä armossasi sillä tavalla, että olemme oikeassa paikassa, oikeaan aikaan, oikeiden tekojen, oikeiden sanojen, välikappaleiden, materiaalien kanssa. Auta meitä kuulemaan sinun äänesi. Ja Herra, sinä näet tämän uskovien joukon ja siellä helluntaipäivänä jakaantui
tulisia kieliä itse kuinkin päälle ja sinä annoit heille voitelun. Herra, sinä näet ne sydämet, jotka janoaa näitä armolahjoja, haluaa erityisesti olla rukoilemassa sitä hengen täyteyttä ja rukoilla, että avaa näitä sisimpiä vastaanottamaan kaikkia henkeä, hengen lahjaa, kaikkia pyhän hengen lahjoja ja sitä koko täyteyttä Kristuksessa, Jeesuksessa, niin avautukoon sydämiä vastaanottamaan, sillä sinun henkesi on täällä maan päällä ja ne lahjatkin on täällä maan päällä. Ei ne apostolit rukoillut eikä laulu niitä asioita alas taivaasta, vaan he laski kädet ihmisten päälle ja rukoili. Avaa Herra heidän sisimpänsä vastaanottamaan. Ja on sitten sinun asiasi vaikka sairaus tai elämän huoleet tai murheet, niin siinäkin rukoilen. Herra, avatkoon sinun sisimpäsi vastaanottamaan. Ja sanon siellä niin kuin sille Hannalle sanoi se Israelin profeetta, että Israelin Jumala, suokoon sinulle kaikkia, mitä olet tänä iltapäivänä hänen kasvojensa edessä tullut odottamaan, vartomaan siellä. Niin Israelin Jumala, suokoon sulle kaikkia, mitä olet tullut pyytämään ja anomaan. Ja sanon rohkeasti, Israelin Jumala, suokoon sinulle Jeesuksen nimessä vielä enemmän, mitä osaat anoa, ajatella, aivoitella tänä päivänä. Nouse, ole kirkas ja laskeutukoon sinulle ylläsi Kristuksen kirkkaus. Laskeutukoon ylösnousemuksen voima niin, että kivut ja taudit pakenevat Jeesuksen nimen ja veren edessä. Halleluja, halleluja, niin että heikko saa sanoa vahva. Olen Herrassa, halleluja. Sairas saa sanoa, olen terve Herrassa, halleluja. Köyhä saa sanoa, olen rikas Kristuksessa. Minua ei mitään puutu. Kaikki minulla on Kristuksessa, halleluja. Ja katso, henki tekee eläväksi kuolevaiset ruumiitkin. Ja se voitelu laskeutuu. Ja se voitelu on sinulle ja se meillä ja teillä. Se on pyhältä. Ja se voitelu enentiköön sinun elämässäsi voitelu, joka on pyhältä. Niin tulkoon voitelua ja erityisesti rukoilen, tulkoon voimaa ja voitelua, sitä viisauden voitelua, voittaa sieluja. Ja jokainen voitettu sielu on tähti, voittajansa ruunussa sanoo Herra, tavoittele näitä tähtiä. Tavoittele ruunuusi tähtiä, halleluja, sytyt tälle evankeliumin työlle, halleluja. Anna Kristuksen sytyttää sinut juuri tänä päivänä. Ja minä uskallan sanoa sen laulun sanoin, tämä on se päivä, jonka Herra on tehnyt. Ja sinä saat lähteä täältä iloiten ja riemuiten ja kippaa kaikki huolesi, kaikki murheesi hänen päällensä, halleluja. Kaikki hänen päällensä. Hän on sijaiskärsijä. Sinä saat huolet ja murheet heittää hänen päällensä. Ja heräät huomenna uuteen päivään ja uuteen armoon. Jeesuksen Kristuksen nimessä olkaa siunatut, olkaa lujat ja olkaa rohkeat. Ja olkaa aina innokkaat Herran työssä, teossa ja totuudessa. Jeesuksen nimessä ja nimeen. Aamen. Aamen.